No niin, tervetuloa taas uudelle videolle. Tänään ollaan täällä Golf Center Tagissa ja tosiaan pelataan itse asiassa tämä kauden, off-season kauden niin kuin ensimmäinen 18 reikää, mitä pelataan tänään. Ja mä ajattelin pelaa ihan tuollaisen, ei mitään enempää eikä vähempää kuin St. Andrews Links Old Scores. Kommentoi itse asiassa tuohon videon alle, mikä sä veikkaat, mikä on mun tulos. Laita siihen ja voit kommentoida kanssa, että sitten kun oot kattonut videon loppuun, että menikö odotetulla tavalla vai ei. Mä en yhtään tiedä, mä sanon, että mitä mä vetäisin tohon. Sanotaan vaikka, että plus, ei se kyllä varmaan riitä, plus 20 mä laitan tohon. Ja ilmahändäri laitan sen sitten pelaamaan tohon, niin katsotaan miten menee. Ja jos sä haluat, että pelataan joku tietty kenttä tai jos sä haluat jotain muuta simulaattoriohjelmaa, niin kommentoi myös tuonne kommenttikenttään, että millaista simulaattorivideo sä haluut. Tosiaan tulossa vielä mailafittaus on tulossa ja sen jälkeen vielä tehdään sitten niinku uusien mailojen pituuksista. Katsotaan, että onko ne eronnut siihen näihin vanhojen mailojen mittoihin. Ja tietenkin tehdään sitten vielä väkiesittely myöhemmin ja kokonaisuudessaan. Mutta joo, lähdetään katsoa miten me pärjätään tämä. Yritetään pelaa fiksua peliä tänään. Eli mitä? 326. Katsotaan, mä otan tuon oikean mailla. Nyt on väärä driveri. Kaksi, viisi, yksi pitäisi saada. Joo. Mene veden yli. Tielle. Noniin. Yritettiin pelaa fiksua. 2, 3, 4. Deep rough. Okei. Paljon meillä on matkaa? 123 metriä. Otetaan siitä rauta 9. Aika raffi meininki heti tähän alkuun. Ensimmäisen lyönnin jälkeen. Otettiin rauta 9 siihen ja nyt otetaan tosta oikee vetke. Aha! Ai se niinku laskettiin, että se menee veteen. Selvä. Okei, no niin heti rankkuu tähän ekalle väylälle. Ei ala kovin vahvasti. 28 metriä. Mikä mä laitan tossa ihan lähelle. Se oli oikein hyvä. En muuten itse asiassa kattonut noita asetuksia. Noni. Hekalle väylälle sitten bogi. Mutta siitä ei ole mitään muuta kuin voi kuin parantaa. Niin. Muistetaan se. Sitten meillä on 2.20 pitäisi saada. Autti vasemmalla. Kyllä mä otetaan tohon. Sanoin, että pelataan fiksua golfia. Nyt otetaan ton driverin, mutta en mä varmaan muuten pärjää. Tosiaan hei muuten valkoisilta. Valkoisilta pelattiin nyt. Ai. Tule. Joi, nyt päästiin sinne pahaan raffiin, mutta se oli kuitenkin ihan hyvä. 2,46 totali. 19. Lippuu, mitä siellä on? Onko siellä vastatuuli? Ei oo. 9 metriä. Vedän sen rauta 9 tuohon. Se oli ihan ok. Kyllä tuohon voi olla tyytyväinen. No niin, sitten. Tuleeko kaksi puttia? Kaksi puttia paari. Ei paha. Sitten on väylää. Kolmonen, par nelonen. Onko siellä mitään? Autti vasemma. Driveri kehi.
No ei osu. Ei osun. Se on nyt siellä oikein tiukas raffis. Tollanen näkyykö siitä? Aika wide ass. 111 metriä. Tekis mieli melkein vetää tohon 9. Mut kyllä mä siihen pitsiin nyt tunge. Kylkkäri. Kylkkäri. Vähän pitkä, mutta ei se mikään panikos ole. Ihan jees. Sieltä tulee kahden putin paari. Se on taas par nelonen. Kyllähän me tykitetään tähän oikein iso. Vasemmalla autti. Jahas. Massive fade. Niin sanottu baby fade sieltä. Tupin 151. Sehän kuulostaa ihan rautaseiska hommalta. Mitäs muuten tykkää tästä videoasetuksista? Mulla on tässä nyt kolme kameraa. Yksi GoPro tossa. Mä vaihdan nyt siihen. Siellä pääkamera. Ja sitten tässä mulla on vielä yksi kamera. Niin nyt on ainakin panostettu näihin kameroihin aika paljon. Mutta taas ollaan raffi golfi meiningissä. Ei olla väylällä. Ainakaan omaa väylää. Tää on itse asiassa joku tiiboksi. Rauta 7 lähdetään nyt tunkea tuohon. Laitetaan siihen greenin ja otetaan tästä taas kahden putin paari. Ei oteta. Se oli fäti ja se oli vielä niinku verisen hihaa tälle itähelsinkiläisittää oikein kunnolla. Nyt pitäisi laittaa sit lähelle. Mä oon nyt tykännyt tosta 5-8 oikeastaan aika paljon lyödä. No, periaatteessa niinku kaikki, että mä vaihoin sen tossa. Olikohan viime kaudella taisi vaihtaa. Et mä vedän oikeastaan käytännössä kaikki. Jos mä haluan sellaista rullivaa. Jos mä taas rullivaa, niin sit se on eri asia. Mutta niin jos vähän haluan nostaa, niin se on oikeastaan, olisi sitten hiakka tai raffi tai mikä vaan, niin mä oon täällä 5-8. 5-8 sitten lähestynyt. Tuohon saa 23 metriä. Okay. Se pitäisi olla yhden putin setti nyt tää. Paari. Onko paari? Pitäisi olla. Yes, come on, let's go. Hei. Montas väylää tässä on nyt menty? 4 väylää ja raffigolfi on tossa valkoisilta pelataan. St. Andrews, niin ollaan plus 1 tuloksessa. Siellä on taas vasemmalla ilmeisesti autti, jos nyt ihan väärin tulkitsen. Lähdetään vetää siihen taas raibaa, eli raipehelmin. Vanha kunno. Se osu kantaa. Mutta jääkö se väylälle vai meneekö hirveä se bunkkeri? Kato. Onko ensimmäinen väyläosuma? No ei oo. Ei. Eihän raffigolfi missään väylällä ole. Sieltä jäi nyt 197 matkaa. Otetaan tommonen Maverick tosta. Okei. Okay. Nice. Ei muuta kuin uutta. Nyt ollaan ongelmissa. Nyt se on 180. Kyllä nyt enää ei viitti tol vetää. Nyt ei ole vähän aikaa tullut harjoiteltua. Vedetään rauta nelosella. Tuo on niin kuin aika lailla sitä maksimikärriä, mikä mulla on rauta nelosella, mutta
Oli hyvä veto. Oli hyvä veto. Mene! Come on, mikä veto, hä? Aika mintti. 2 puttia bogi. 4,7 metriä. Mä veikkaan, että se on 2 puttia bogi. 2 puttia. Eiku, mikäs tää oli? Se par femma. Sori, mä en muistanut, että tää oli par femma. Totta kai se on par femma, jos siinä on 200 metriä ykkösen jälkeen. Haloo! No niin, 338. Se olisi taas niin kutsutun raipen vuoro. Onko siellä taas autti vasemmalla? On. Now we are in trouble. Kyllä mä sanon, että jos tästä Antti nyt taikoo itelleen paarin, niin mitä veikkaat, tehdäänkö paari? Diippi raffi siellä. 107, ei kun 101 metriä. Mä otan nyt pitsin tohon. Se voi pikkasen mennä pitkäksi. Mä en tiedä, miten toi laskee tota raffia tuohon mukaan. Se on oikealla. Kyllä se näköjään laskee sen siihen. No se on varmaan 3 puttia tää. Kaksi 40 toho, no tähän voi vetää taas raipe helmisen. Osuimma pallo, meni eteenpäin, hyvä. Kaksi, kolme, viisi ja 86 metriä. Mites siinä on vastatuulti tuulta? Myötätuuli. Mä vedän siihen, se on 5,8 aika lailla toi mitta tossa. Niinku full setti. Hyvä kelihän meillä sattui tänne San Andreasiin. Hei muuten oot sä käynyt pelaa tätä kenttää simulaattorissa? Jos oot, niin kerropa ihmeessä tuohon tulos tuohon alas, että paljon sä, mikä se, jos muistat, että paljon sä oot lyönyt tässä tällä kentällä. Oho! Vähän meni pitkäksi näköjään. Se oli kyllä hyvä lyönti, ei siinä mitään. 9,1. Mitähän tää nyt antaa mulle sitten? 2 putia. No se on ihan hyvä. Eihän mä tosta bogia tekiskää. Par 3. Muuten eka. Eka par 3:50. Erittäin hyvä mitta. Olen kyllä vähän yllättynyt, miten tää menee näin hyvin, mutta se onkin noiden autoputtien ansiota ehkä enimmäkseen. Et ehkä siinä on sit se, mitä mun pitäisi harjoitella. Aika kiva. Kiva on. Pikkasen sinne tuli tuota roottorintynkää. Roottorintynkää nytte. 2 puttia paari. No ei siinä. Tähän menee yllättävän hyvin. No niin, eikä anneta oikein kunnon. Laita oikein kunnon siihen kakkulaan tähän. Katsotaan mihin me päästään. Se osuu sitten, kun alkaa irvistää hampaat irvessä. Aika järkyttävä. Sata 108, mutta kyllähän me tästä
kyllähän raffigolfi tästä raffista pärjää, vai mitä? Eihän se ole raffigolfi eikä mikään, jos ei tästä saa lipulla. Kyllä me laitetaan tosta. 108 metriä, mä otan pitsin. Pieni vastatuuli oikealta, ihan nyt se lähti pois. No. Laitan sen kivan pitsin siihen. Vähän enemmän etujalat saa vähän. No, spinnit siihen. Joo. No, ei se nyt ollut ehkä ihan se mitä haettiin kyllä, että on kyllä ihme jos, aha, ok, on kyllä aika reilu kyllä nyt tuo autoputti, että 14 metristä 2 puttia. Jos joku muuten tietää paljon, jos haluaisi mennä tonne, niin paljonhan se maksaisi oikeasti. Voit laittaa kans siitä kommenttia tuohon alle, että jos tiedät, paljon maksaisi tuolla. Tai jos olet käynyt, niin laita. Jos olet käynyt pelaamaan tämän kentän, niin kerro mulle, että miten se on sitten sulla mennyt, mikä sun fiilikset oli siitä kentästä. Ja ihmeessä niin kuin kaikki suomalaisia kiinnostaa aina, niin mikä se on se hinta ollut sitten yhdelle kierrokselle. Ja mitä se on sisältä? Se kyllä kiinnostaa. Kunhan nyt ei bunkkeriin mene. No eihän se mene, kun sehän menee toiselle väylälle varmaan. Kaksi, viisi, yksi, kahdeksan, yhdeksän. Kasi, ysi matkaa. Onko siellä? Otetaan nyt tuohon 5-8 taas. 89. Siinä on kuitenkin se takalippu, niin ei hirveästi mielellään pitkäksi. Tää toi 5-8 vetkä siihen. Ja ei se ole oikealla. Aika paljon. Mitta on varmaan aika hyvä. Joo. Mitta on just eikä melkein. 90. Häh? No niin, se on 11 väylä ja 148 metriä. Eiköhän me laita se lipulle. Nyt pitäisi olla aika hyvä. Ja sieltä tuli vähän roottoria liikaa nyt. Back. Varmaan paari taas. 2 puttia paari. Lähdetään nyt ihan katastrofia kyllä. Menee kyllä paljon paremmin, mitä mä ajattelin. 106. Mitä siellä on? Selkeästi nyt iso ongelma tuon driverin suunnan kanssa, kun lähtee noin paljon tuonne oikealle. 74 metriä. 74 otaa toi 5-8 vetke. Voi. Se oli nyt eka lähestyminen, joka meni reisille. Tässä niin kuin ihan kunnolla. Me säkki! Ui. Oi lähellä. Eihän tää raffigolfi nyt ihan hirveän huonosti mene. Plus 2 tilanne. Ja tää on 13 väylä. Nyt se pitäisi kyllä saada se drive tonne vasemmalle. No mutta, hei, onko? Taitaa muuten olla eka väyläosuma. Let's go! Siitä on 125 metriä. Laitetaan rauta ysillä siitä. Ei, se on vaja. Oli tosi paksu. Ei se oo, mitä vittu.
No, meni se greenille. Mä luulen, että se olisi ollut tosi fäti. Tää meni kyllä yllättävän nopeasti tää peli tässä, mutta 14 väylä, 2 puttia paari. No niin, par vitonen. No, ainakaan se auttii me. Mut se meni tosi paha raffi. Mut eihän se oo raffigolf eikä mikään se raffissa oo. Tää nyt saattaa olla virhe, mutta otetaan nyt päivän ekas puuni tähän kohtaan. Tommosella. Niin just. Okei, niin et se ei anna tosta tulla. Joo. Sitten on heti vetää. Sitten on heti vetää tuon rautaseiskaan. Nyt siinä on taas semmonen. No eiköhän me tehdä tästä paari vielä. Paari tehdään vielä tästä näin. Laitetaan 5-8, 78 metriä. Keskilippu. Eipä ole juuri mitään tuulta. No ilman palloa on vaikea lyödä. Tule. Oho. Mä uskon, että mä noiluja olisin vetänyt sitä. Voi. Katsotaan nyt, päästäänkö me, saadaanko me seivattua tää vielä bogilla. Eiku paarilla, eiku bogilla siis. No nyt on se tää hyvä, että täällä laittaa säkkiin, mutta aika paha, 16.4. Ei, kyllä nyt meni pitkäksi. Joo, tupla boki. Nyt ollaan sitten siinä tilanteessa, kun +4 ja 15 väylä. Oikealla taas autti. Lähdetään silti tuosta driveriin vetää. Onko päivä toinen? Come on, let's go! Väylä osuma. Älä mene sinne bunu asti. Se oli 270, se oli ihan hyvä raippa. Ja siihen 5-8 nyt semmonen kiva. Se on 5-8 siihen nupille. Se oli mitta. Kato, hirveet spinnit. Let's go. Aika kova. Hyvä, kun osais pelaa tälleen oikeassa elämässä. Mitä tuli? 2 putin paari. Meillä on 3 väylää jäljellä. Ja ei vielä yhtään birdia. Mitä luulet, saadaanko me vielä tähän tehtyä birdia? Me ollaan +4 tuloksessa nyt. Se on ihan hyvin. Se olisi 338 lipulle, autti on oikealla. Lähdetään silti vetää toi driveri. Oho, meinaa lähtee kaikki verhotkin mukaan. Kato, tuleeks väylälle? Let's go, hei! Häh? Come on! Tsykko, mikä veto. Paljon jäi? 270 oli taas. 75 metriä. Tää olisikin hyvä, että tää menis aina näin. Par nelosilla, niin driveri ja sen jälkeen aina vetke käteen ja siihen näpyttelee, nakuttelee aina tohon ja tekee paarit tai pirkot siitä. Nyt on kyllä ihme, jos menee pitkäksi. No niin. Vajaakseen, kun tuli vielä hirveellä spinnillä. Nyt on varmaan... Ei tuu kyllä pirkkua tähän nyt.
kahden putin paari. Nyt on, kyllä, nyt on se kuuluisa väylä, niin lähdetään vetää tosta rohkeasti hotelli yli siitä. 400 on lipulle, autti oikealla. Mut kyllä me lähdetään vetää tästä driverilla tonne mahdollisimman lähelle. Kaksi väylä aikaa tehdä pirkku. Kyllä mä uskon, että saisi yhden pirkun vielä tehty. Noni. Sinne. Ja väylä. Come on. Mitäs sieltä tuli? 2,5 jotain. Total 263. Let's go. Sitä 36, se on aika semmonen 8 mitta. Sitä ei oo päästy tänään itse lyömäänkään vielä. Otetaan rauta 8. Se on aika tossa edessä toi lippu. Se on aika hyvä mitta. Väylä tosta. Laitetaan siihen tiketille. Tiketille laitetaan nyt. Tehdään tästä pirkkua. Että te Antti yhtään mitään pirkkuu, kun sä vedät sen hihaa. Stop. No. Kyllä se taitaa olla nyt 2 puttia boki valitettavasti tähän. Jep. Siellä on nyt +5 tilanteessa. Viimeinen väylä. 333 metriä. Kommentoit tohon alle, että ootko yllättynyt tästä niinku tuloksesta tähän asti. Mä ainakin itse oon yllättynyt, mä pelasin tätä näin hyvin. Mut nyt me lähdetään vielä hakemaan sitä pirkkuu. Jo yhtä auttipalloa vedetty eikä vedetä. Pitäisi olla ihan ok. Mene! Mitä näitä väyläosumia alkoi tulee tää? No 261.9. 73 metriä. Nyt on mahdollisuus tehdä pirkku tässä. Vaikea kriini, mutta vedetään se siihen johonkin metriin. Sitä me lähdetään nyt hakemaan. Vedetään siihen metriin, niin saadaan pirkku tuohon. Mä uskoisin, että se on se 3 metriä, niin se antaa mulle pirkua. Onko pirkku? 1,8 metriä. Anna yksi putti. Come on! Pöyni Mikalle väylälle. Aika siistiä. Häh? Siinä on nyt total score. Eli pelasin 3 päälle kenttäpaari. Sehän meni oikeasti aika hyvin. Ja saatiin vielä Mikalle väylälle, niin pirkku väsätty, 1,8 metriä saatiin laitettua, se lähestyminen siitä saatiin sieltä. Tosiaan mä kyllä yllätyin aika positiivisesti tästä. 7,5 ja pelattiin vielä valkoisilta tää. Kerro mulle, mitä mieltä sä olit videosta ja yllätyitkö tästä lopputuloksesta. Mä ainakin yllätyin tosi paljon. Toki siinä olisi voinut ehkä laittaa pikkasen vaikeamman ton, mutta se taisi olla, että 3 metristä tai siitä alle, niin taisi olla, että on 1 putti. Mutta semmonen. Jos sä haluat käydä ensi kerralla joku toinen kenttä läpi, mitä Raffigolf pärjää siinä, niin laita siihen kommenttikenttään. Ja mä en ole itse asiassa ikinä pelannut 7-5 oikeassa elämässä. Taitaa olla mun kenttään tässä kullossa takatiiltä itse asiassa 7-8 ja 7-9. Mä en ole ikinä pelannut keltaisilta alle 80 kulos. Enkä missään muuakaan. Niin ja hei, jos et sä vielä tilannut kanavaa, niin jos kiinnostaa, niin laita ihmeessä kanavatilauksia. Se auttaa aika paljon mua. Ja tosiaan halusin taas muistuttaa siitä, että kun saadaan 1000 tilaajaa täyteen, niin
niin päästään Jonathan Jolkkoselle ammattilaisgolfarin kanssa päästään heittää 18 reikää ja sitten tehdään silleen, että katsojat saa päättää tota, minkälainen pelimuoto me pelataan sitten Jonathan Jolkkosen kanssa kesällä sitten, ei näissä simulaattoritiloissa. Mutta joo, kiva kun katsot videon loppuun ja se on moro!